Sumukoreita kalastus avaa monen kalamiehen kauan odotetun kalastuskauden. Tosin usein miten ne odotukset kompastuu räntäsateeseen, tuuleen ja kylmyyteen. No sidotaan nyt kuitenkin tuossa malliperhot ja mietitään keliä sitten. Joo, eli ensimmäiseksi sidotaan sumukorento aikuisjäljitelmä, joka jäljittelee semmoista juurikuoriutunutta sumukorentoa. Alright. Koukku toiveita. No mielellään pintaperhokoukku 10-14 koko. Ja sä oot valinnut tähän aika pitkävartiset koukku, on siinä ihan syystä. No, mulla ne on toiminut tommoset vähän esikuvaansa isommat perhot. Okei, eli häkilää. Joo, harmaata kukkoa kiinnitetään tonne koukun takaosaan suurin piirtein siihen väkäsen, koukun väkäsen paikkeille. Väkäsen, joka myöhemmin litistetään pois, mutta olkoon nyt tossa toistaiseksi vielä paikalla. Ja tästä tulee runkohäkinä ilmeisesti. Joo. Ja runkoduppingin väri saa olla tämmönen aika ruosteen ruskea, kellertävä ruskea, oranssin ruskea, koska se vastakuoriutunut sumukorento on suurin piirtein ruumiltaan tämän värin. Se tummuu vasta myöhemmin se kitiinikuori. Ja ne mustat jäljitelmät saa sitten olla semmosia matalalla kelluvia hoikempia sidoksia kuin nämä niin sanotus esiaikuisjäljitelmät. Eli tarkoittaako se sitä, että mä oon ollut aina myöhässä, kun mä oon mennyt sumarikalaan, kun musta ne näyttää kaikki aina mustille? Todennäköisesti. Oot missannut kaikki parhaat hätsingit. Mites tää oikein tää hätsinki parhaillaan aina tulee? No, maaliskuun puolivälistä huhtikuun puoliväliin, ainakin niin kuin täällä lähellä Keski-Suomen korkeuksia, sitten pohjoisessa myöhemmin ja etelässä aiemmin. Mutta ei nyt kuitenkaan helmikuussa vielä Helsingissäkään. Suht harvoin kierroksin toi häkilä kierretään tuohon rungon päälle. Ja häkilän mitta saa olla hiukan koukun kitaa pidempi. Ja sitten seuraavaksi kiinnitetään sille kaverille siivet. Noi sumukorennot on todella surkeita lentäjiä. Lentoyritykset näyttää lähinnä naurettavilta ja ne rapistelee näillä isoilla siivillään aika vinhasti ja sitä jäljittelen sopii hyvin nämä CDC-höyhenet. Niitä se sidotaan kaksi kappaletta tuohon. Päällekkäin. Se teet aika ison ton siivi, eli ilmeisesti ne saa olla näkyvät. Ne saa olla tosi näkyvät, että ne kyllä pistää silmään sieltä joesta, kun niitä siellä räpiköi. Vaikuttaako se sitten noihin kalastustekniikoihin? No, ei oikeastaan hirveästi. Että, niin sitä kannattaa kyllä seurata, että mihinkä suuntaan tuulee. Koska jos tuulee omalta kalastusrannalta poispäin, niin kalastus on tosi vaikeaa, jos on vaikeita kaloja, koska ne korrit tulee suoraan kohti sun omaa rantaa, jolloin niiden uittaminen niin kuin samaan suuntaan, kun ne oikeat korrit on aika hankalaa. Okei, sitten siivet paikoillaan. Tässä voi varmaan käyttää jotain muitakin matskuja. No joo, polypropyleenia, häkilän kärkiä, ei se muovipussia, sekin on ihan jees. Eli tärkeintä vaan on, että ne liikkuu hyvin. Tärkeintä on se, että ne liikkuu ja näkyy. Sitten kaulushäkillä tehdään tästä grizzly-kukosta. Sen mitta saa olla hiukan pidempi kuin toi runkohäkiläksi käytetty tavara. Kalastus kannattaa keskittää semmoisiin kosken osiin, jossa on pehmeä pohja ja jonkun verran kasvillisuutta rannoilla. Varsinkin tuolla Huopanan koskella niin parhaat sumukorentokalastusalueet on siellä melkein oikeastaan jo Muurojärvessä asti. Että siellä kaislikoiden välissä pintoo, ainakin viimeisinä vuosina on pintonut aika hyvänkin kokoisia taimenia. Mutta eikö ne jäät ole sitten jo vähän ongelmia miedommissa virtapaikoissa? Itse asiassa siellä ei ollut nyt
3 vuoteen enää jäätä ollenkaan siellä. Ainakaan tuolla meidän reissuajan kohdalla. Teillä on ollut sekä viime keväänä me saatiin ainakin hirveen räntäkuuro, eikä se ollut kovin mieltä ylentävää. Joo, ei se keli nyt välttämättä aina hyvä ole, mutta kyllä sieltä silti vuosittain niitä kaloja aina joitain tulee. Joo, nyt tähän on pyöräytetty sitten eturuumis mustasta duppingista ja tästä kriisilähäkilästä kaulushäkilä. Onko sulla mitään muita hyviä sumarivinkkejä, mitä kannattaisi kokeilla? Michael Jackson on itse asiassa ihan peliveto. Siinä on runko jotain mustaa muovipussia ja CDC-siipi ja laskuvarjohäkilä ja siinä ei sitten muuta olekaan. Ja sitten tietysti, eihän nämä sumarit aikuiset tyhjästä kuoriudu, niin voi sitoa sumarinymfijäljitelmiä. Mutta se alkaa olla jo sitten aika epätoivoista puuhaa silloin. No, näytätkö se mulle nopeasti, miten se no tapahtuu? Joo. Sopiva koukkukoko on tämmönen 12 kieppeissä oleva. Joo, saa olla pikkusen vahvalankaisempi kuin tää pinturikoukku. Mä nyt en jaksa mihinkään kauhean tarkkaan jäljittelyyn uskoon, niin tehdään tämmönen mitso. Joo, tehdään tämmönen todella nopea vääntö. Ei se ehkä kalastusperhoissa aina niin välttämätöntä ole. Ei varmasti. Joku sä jätät siitä vähän pyrstöä nyt. Joo, niillä on, niin kuin muillakin sumukorintoa kuuluu koskikorintoihin, niin niillä nymfeillä on jonkunnäköinen pyrstö. Oikealla taisi olla kaksi pyrstösukasta, mutta ei niitä nyt kannata pelkästään niitä kahta sitoa, kun niistä puolet katkee kuitenkin saman tein. Sitten voisi tuon rungon tehdä vaikka tosta. Elikkä mustaa duppingia vaan. Joo. Voi tehdä mistä vaan mustasta tavarasta. Itse asiassa viime kaudella tehtiin aika paljon mustasta sähköteipistä näitä runkoja. Se on ainakin kestävä perä. On ja halpa. Nopea sito. Sitten eturuumiin voi tehdä vaikka tuosta riikin kukosta, mikä on yleisötökkämäinen materiaali. Voisi vaikka 3 siihen laittaa. Näillä nymfeillä kannattaa kalastaa silleen, että kun ne nyt kuitenkin useimmiten siihen aikaan parhaisiin sumarihätsiaikoihin, niin nousee mielellään ne kalat pintaperhoihin, niin sitoo siihen pintaperhon mutkaan, koukun mutkaan, pätkän siimaa ja sitten siihen siiman pätkään sitoo tämän nymfin kiinni. Okei, se voi olla vähän aremmalle kalalle hyvä. Joo, ei tarvi. Kyllä sitä korvatulppiakin tulee käytettyä indikaattorina, mutta ne plopsahtaa sen verran ikävästi, kun ne menee veteen. Se ei välttämättä kaikkein arimmille kaloille ole se paras mahdollinen vaihtoehto. Varsinkin nyt kun viime vuosina siellä, varsinkin siellä Huopanalla on näkynyt melko vauraan kokoisia kaloja sumariaikaan pinnasta ruokailemassa, niin niitä nyt ei välttämättä viittisi ensimmäisillä heitoilla säikyttää sinne Muurujärveen saakka. Se on kyllä totta. Siitä vaan selkä. Joo. Nymfille selkä ja solmu päähän ja sekin no. Alkaa olemaan aika pitkälti siinä. Ei, hassumman näköinen sidos. Kyllä jos ei näillä kelpaa lähteä kevätkalaan, niin ei sitten millään. Tai menet vapiskaan.